Sara Maria, imorgon gör du ditt sista skift på kassaskift på Halpa Halle och far till Los Angeles. Vad tar du med dig från Jakobstad? Mahdollisesti kaupungin avaimen ja en osaa sanoa. Me mennään nyt ensin semmoiseksi niinku viikon ajaksi sinne vähän niinku haistelemaan ilmaa ja katselemaan mitä sieltä tapahtuu ja sitten jos diiliä lyödään lukkoon, niin sitten mä menen sinne siitä kevään pintaan, sitten muutan sinne mahdollisesti, että saa nähdä nyt.